Tooni, hyvä päivä meikän kaikki taidemaalarit siellä tällä kertaa meikä täällä sohvalla ajatteli vähän kertoa teille abstraktista maalaamistaiteesta, niin juu, ja meikällä tässä suunnitelmana on maalata teidän kehojen kautta maalauksia, elikäs jätetään kaikki aikaisemmat ideat niinku pois siitä, mitä maalaustaiteen tulisi olla tai ei tulisi olla, niin mois. Ja sitten laitetaan vähän paletille punaista, ehkä sinistä, ehkä vihreätä, se on sun oma valinta. Sitten otetaan iso taikka pieni siivelin, mä suosittelen isoa. Ja aloitetaan isolla vedolla vasemmalta puolelta kangasta alas tai ylöspäin, ehkä oikeaan yläkulmaan näin. Ja sitten oikealle puolelle sitä vasta väriä, jos punaista laitoit kankaalle, niin nyt sinistä. Ja sitten siinä vählissä vois olla vaikka ohransia mään. Kaikki te mestarimaalarit siellä, tulkaa vaan kokeilemaan lisäväriä. Paletille laitetaan, meillä on kyllä rahaa tähän, vaan me ollaan taidemaalareita ja nytten kokeillaan jotain ihan uudenlaista stailia tehdä maalauksia. Totuus etsivä antaa ohjeita internetin kautta, eiköhän vaihdeta sivellintä, nyt voitaisiin ottaa pyöreä tai ehkä sellainen karkea latti. Sivelin vaan valitse itse. Tää on vapautta Amerikan stylilla maalata maalauksia, ja kaikissa on jotain samaa.